Tervetuloa Studio 500iin. Tänään me esitetään vitsi, aloitetaan kertomalla nimet ja sen salaisuudet ja sen sellaista. Hei, minä olen Tuula Ahonen ja minä olen opettaja. Opetan muun muassa matematiikkaa, kuvatyötä ja puutyötä. Moi, minun nimi on Erik Mäkinen ja olen töissä Prohbyssä. Minä olen Nosse Lavertinen ja minä olen töissä siinä Brykkofilla. Mä oon Bella Lakkonen ja olen töissä Eurokankaalla. Okei, sitten vitsin kerran, aiheena suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen. Okei siis kun sä pieraset niin tulee jääkausi. Mitä helvettiä, no en varmaan, mä tapan sutta sit ulkona. Turpakin nyt, olipa kerran blää, jotka kilpailivat kenellä oli isoin asia, ruotsalaisella oli niin iso leipä ja ruotsalaisella oli niin iso lippa, mutta suomalainen pyyhki. Mitä vittua, en oikeastaan tajunnut tuota mitä vitun väliä sillä on. Okei, tässä se mun vitsi tulee, vitun homopuna persterfkvekvkgefpavianipönttörunkku ja tää saatanan runkutuus.